sympaattiset perunaruton riivaamat hiiret. Eliminoikaa nuo epäeläimet. Mitä sinä touhuat senkin Nuo humanoidihamsterit ovat jo maksaneet minulle omaisuuden remonttimenoissa. Mitä sinä oikein houdit senkin petrolipolakka? Samalla onnistun hienosti välttämään ne päristelevät päästäiset. Eikö mikään pysäytä niitä siipiveikkoja? Ne Freudin frustraatioärsykkeet pääsevät karkuun. Tampio, tuhotkaa tuo huimapäähiiri. Hävitä kuormuria, jatka koulun tuhoamista senkin angstiaivo. Armoton auton rohjo. Se häiriöhiiri oli sydämenlyönnin päässä muhennoksesta. Karahin hidas professorini. Nappaa hänet senkin viheltäjä. Poikki senkin aivokääpiö. Miksi joku arvoton näyttelijä aina latistaa nerokkaan taiteellisen ohjausvisioni? Itse asiassa olet yhden ilmeen idiootti, jolla on sämpylän älyn lahjat. Sinä et tajua oma puhettasikaan senkin separaattori. Järjestä noille talttahampaille sivuossa seuraavaan otokseen. Karsikaa nuo pyrkyrit. Poistakaa nuo hullut alueeltaan. Valmistelkaa viheliäinen loppu noille pummeille. Kuinka siitä pumpatusta poseeraajasta olisi vastusta? Liian myöhäistä, korvakkaat kilpailijani. Ei toivoakaan te visvaiset jyrsijät. Älkää olko yllättyneitä, mammarihiire. Häivy senkin idioottitonokki. Ei muttia senkin onttoullakko. Näyttäisi siltä, että ne humushiiret ovat keskittäneet kiinnostuksensa hortonomiaan. Ilmeisesti humanoidihamsterit havittelevat pinkkisiemen taimea. Niillä rahvailla rotilla ei ole muuta majapaikkaa naiselle. Oi, mutta kyllä senkin mopedihiiret. Parahin himmeä alusastiani. Nuo vipeltäjät ovat tunkeutuneet revirille. Senkin lubrikoitu luupää. Lähetit tahkon tänne kosimaan helleviä Uno Uuvatti stupidi. Minun unelmani eksterminoida nuo mekastavat marsut on toteutumassa. Senkin syöpäläiset. Voi räimivät rotat. Olet vastuussa tästä senkin virastovamppi. Sinä ja ne realisoivat rotat. Saan oikeutetusti kostettua tule naiselle ja niille turkistuheroille. Tallokaa grunkekerpiilit tomuksi. Luuserit. Kadutte tätä vielä senkin virastoporo. Senkin suorituspaineinen potta. Luulen, että yliampuva ystävämme on esittänyt erinomaisen idean. Viimeinkin nuo marsilaisepelit on neutralisoitu. Tuhoa heidät senkin rautaruhorohjake. Vauhtia senkin petrolikanisteri. Keskustelemme myöhemmin siitä epäkiitollisesta luupäälaumasta, senkin vuotava voittelupiste. Poltit sulakkeen, eikö vain senkin sähläri? Sieltä mistä aina ennenkin senkin vaseliini. Nielkää tämä senkin viheltäjät. Ulos taistelemaan senkin saamattomuudet. Senkin degeneroituneet duunarit. Painu takaisin kentälle ja liiskanen renessanssirotat. Se nikkelin nyrkki. Suunnitelman viimeistelyvaihe, turjakkeet. Abadubidu. Intellektuelli. Kuka olisi osannut aavistaa niiden punaplaneettapupujen ryhtyvän leikkimään amatöörijätehuoltoa? Koska hän on onneton, olen minäkin. Ja kun minä olen onneton, sinä olet koiran ruokaa. Tajusitko, äliö? Kumpa vielä pystyisin estämään ne rähjäävät rock'n'roll-rotat tuhoamasta yritystäni? Onneksi vaivaishiiret neutralisoituvat. Senkin tupajummi. Mutta sinähän olet imbesilli. Saapuivatko rähisevät rottaystävämme? Sinä ja loput kykenemättömät konnani. Nouskaa senkin solusalaatit! Tulkaa takaisin senkin petolliset piipittäjät! Älkää vain maatko siinä alhaiset alaiset, taas ne remuavat rotat. Meidän jyrsivät vieraamme arvostaisivat stimuloivaa seuraa. Se on minun infernaalisen raivostuttava isosiskoni Laura. Se Pluton peijooni, se pahin painajainen. Keksisitkö jotain ajanvietettä tälle Mephiston muksulle vaarantamatta hänen terveyttään? Se lienee muistutus niistä riehuvista rotanrääpäleistä. Rakas riesasiskon poikani, hällä väliä senkin runsas rasvaruutta. Olen saanut tarpeekseni niistä hirnuvista hiiristä. Toimintaa senkin öljypohja. Liittykää lojaalit lällyni todistamaan valtakuntani viimeisiä hetkiä. Ei, nuo kostonhimoiset karvapallot eivät saa viedä niitä. Ei senkin imbesillit. Senkin liukas parasiitti. Okei senkin ahnelahna voitit. Painu takaisin ja louhi lisää senkin laarnipatukka. Tällä kertaa vältä kaikki urbaanirotat. Unohtakaa
Tervetuloa mitättömän pienet minänne, senkin komposti kaali. Hillittömän hilloaivon hyökkäys. Ryhdistäydy senkin dinkupilli. Ei sen takia, että himoitsisi sitä ruosteen raapimaa korttelikasaa, vaan siksi, että se asuttaa arkkikonnien alhaisinta antagonistia. Maanvaivaa nimeltään Teuvotahko. Toivon mukaan siis tajuatte, että on turha antaa näiden edesmenneiden hyväntekijöiden häiritä valmennusta. Unohtakaa nuo hiiret senkin itkupillin palkeet. Patettinen vaippaporukka. Selkärangattomat soturinnalut. Liikettä senkin hidas hillomunkki. Mitä tapahtui prätkähiiri mannekiineille senkin soppakauha? Syöksykäämme syrjäyttämään se diivaileva detroitlaisdorkaa. Häkittäkää nuo kapinamyylliset oravat ja heti. Vaikuttaa siltä, että nuo tuhovimmaiset vikisijät ovat taas aiheuttaneet likviditeettikriisin. Minun on löydettävä rahoitukseni tältä murheen murtamalta planeetalta. Luulen, että tuo jodlaava Jolkotin on antanut minulle idean. Kerrankin olemme yksimielisiä asiasta mekasteleva mekaanikkoni. Napatkaa ne marsilaismarmosetit! That's all, folks.